IT-palvelut ovat kaupunkien ja kaupunkiorganisaatioiden kannalta kriittisiä. Niiden kehitys on jatkossa erittäin tärkeää. Ulkoistamisella halusimme varmistaa, että meillä on osaava ja luotettava kumppani, joka pystyy sekä viemään palveluitamme eteenpäin että takaamaan niiden toimintavarmuuden. Yhteistyö Fujitsun kanssa tarkoittaa sitä, että meillä on kumppani, jonka kanssa voimme katsoa yhdessä tulevaisuuteen. Se mahdollistaa sen, että pystymme kehittämään palvelujamme nopeasti ja pystymme myös omaksumaan uusia toimintatapoja ja uusia järjestelmiä riittävän nopeasti. IT-palvelujen, niin kuin kaikkien muidenkin palvelujen idea on tehdä kaupungista parempi. Ja lopuksi meidän keskeinen asiakas on aina kaupunkilainen. Toimivat IT-palvelut ovat paremman kaupungin tekemistä ja oikeastaan asia on niin, että ilman toimivia IT-palveluja mikään kaupunki ei enää pysty kasvamaan ja kehittymään. Fujitsun sopimukselta odotamme selkeää IT-kustannusten laskua sekä asiakaslähtöisiä ratkaisuja. Sote-palveluiden täytyy toimia ja ilman kunnollisia IT-palveluja ne eivät vaan toimi. Fujitsu-yhteistyö luo erittäin hyvän pohjan asiakasystävällisten prosessien kehittämiselle. Fujitsu valittiin kumppaniksi, koska se on vahva toimija terveydenhuollon tietotekniikan palveluissa. Perinteisesti kaupungit ja kunnat ovat itse hoitaneet ICT-järjestelmät, mutta nyt tarvitaan parempaa osaamista. Kumppanuuden kautta voimme hyödyntää laaja-alaisesti Fujitsun osaamista julkisella sektorilla ja luoda järjestelmän, joka vastaa myös tulevaisuuden haasteisiin. Fujitsu tarjoaa tietysti jatkuvasti kehittyvät ja laadukkaat toimintavarmat ICT-palvelut. Myöskin meille syntyy Lahden seudulle vahva osaamiskeskittymä, joka palvelee muitakin asiakkaita. Fujitsu tarjoaa pääsyn resursseihin, jolla pystytään jatkuvasti vastaamaan kehittyvään teknologiakenttään ja tuodaan jatkuvasti uutta osaamista. Yhdessä uskon, että me luodaan parempi asukaskokemus Lahden seudun asukkaalle. Suomalainen julkinen sektori on ollut aina hyvä keräämään tietoa, mutta nyt on aika laittaa se data tuottamaan myöskin lisäarvoa. Tiedon analytiikka, tekoäly, pilvipohjaiset palvelut ja se, että tuotetaan sitä oikea-aikaista tietoa päätöksentekijöille on äärimmäisen tärkeää. Mutta ei pidä unohtaa tärkeitä asioita, kuten tietoturva. Se on tänä päivänä todellinen uhka ja se pitää ottaa vakavasti. Julkisen sektorin pitää olla nyt rohkea uudistamaan sekä toiminta- että työskentelymallejaan. Teknologia ei korvaa ihmistä, vaan teknologia voimaannuttaa ihmisiä. Se auttaa ihmisiä tekemään parempia päätöksiä oikea-aikaisesti. Laitetaan ihmiset keskiöön, sekä työntekijät että asukkaat Lahden seudulla. Yhdessä me varmasti päästään kohti Fujitsunkin visiota, mikä on ihmiskeskeinen, älykäs yhteiskunta.